5-4-3 lähtee. 25 sekuntia. Sivuikkuna kiinni. Joo. Kymmenen. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. 5. Pitkä vasen eri. 7. Lyhyt oikea eri plus ja vasen helppo yli. 7. Oikea helppo ja pitkä vasen eri plus. 81. Oikea helppo. 5. Oikea eri plus ja vasen täys. 100. Pitkä oikea täys miinus ja huomio vasen helppo 3, oikea eri miinus. Oikea eri miinus. Ja vasen eri älä. Jatkaa vasen eri plus älä. 151. Pitkä vasen täys miinus 100. Vasen takaristeys ahdas. Toistan vasen takaristeys ahdas. Ja oikee K. Älä. Oikee täys miinus menee 7. Vasen täys miinus 6. Huomio navetan takakulmalta. Pitkä vasen hidas. Sumppuun hämää. Toistan. Pitkä vasen hidas. Sumppuun hämää. 181. Vasen hidas. Sumppuun. Toistan vasen hidas. Sumppuun. Ja pitkä oikee hidas. Aukee lopussa. 5. Oikee K. Paha sumppuun. Toistan oikee K. Paha sumppuun. Älä. 4. Nyppy 6. Vasen hidas. Älä. Toistan vasen hidas. Älä. 61. Huomio. Koivulta. Oikee tosi hidas. Taakse. Toistan oikee tosi hidas. Taakse. 4. Vasen hidas. Älä. Toistan vasen hidas. Älä. 4. Nyppy 3. Pitkä vasen helppo. 4. Nyppy 2 vasen eri miinus. 4. Oikein helppo 5. Oikein eri kirraa K risteys. Älä. Toistan kirraa K risteys. Älä. 4. Huomio nyppy 4 vasen helppo yli alas jyrkkä 5 pitkä vasen hidas alhaalla loiva alku. Älä. Vasen hidas loiva alku. Älä. 5. Oikee täys 4. Vasen täys miinus 5. Nyppy 4 oikee helppo menee. Älä. 100. Oikee täys miinus 5. Nyppy 4 oikee täys miinus yli. Tää on tää tieylitys. 71. Nyppy 3 vasen eri plus. 5 vasen eri plus. Nyppy 100. Vasen eri plus. 6. Oikee eri ja vasen eri plus. 181. Hae pitkä oikee täys miinus 4. Nyppy oikee eri plus sumppuun. Ja vasen helppo. 101. Oikee täys 8. Pikkunyppy 6. Oikee eri plus 5. Huomio. Oikee helppo. 4. Vasen hidas risteys. Älä. Toistan vasen hidas risteys. Älä. 5. Laatikolta oikee K 2. Nyppy 3. Oikee helppo ja vasen helppo. 4. Oikee helppo. Lopussa yli 2 vasen eri plus. Huomio oikee helppo. Jatkaa oikee hidas risteys. Toistan jatkaa oikee hidas risteys. 5. Pitkä vasen eri plus 150. Vasen eri plus 5. Pitkä oikee eri plus 5. Oikee eri plus 4. Nyppy 5. Nyppy 7, vasen helppo, jatkaa vasen eri plus yli, sumppuun. Toistan jatkaa vasen eri plus yli, sumppuun.
5. Nyppy 4 oikein täysmiinus ja vasen täysmiinus 8. Vasen eri 4, vasen eri sumppuun. Eli tässä on vasen eri 4, sitten tulee vasen eri sumppuun. 5. Nyppy 2 oikein eri plus 121. Oikein helppo yli rohkee 6 vasen eri plus 4. Vasen eri plus 5. Nyppy vasen täys miinus 101. Nyppy 2 vasen eri lopussa yli 120. Pitkä nyppy rohkee yli 150. Pirun pitkä oikee K, älä. Toistan, pirun pitkä oikee K, älä. 100. Oli iso kivisi. Ja 100 matka. Huomio nyppy 2 vasen, pitkä vasen K. Toistan, pitkä vasen K. 5. Pitkä oikee K. Lopussa yli pitkän nypyn. Toistan, K lopussa yli pitkän nypyn 120. Oikee eri miinus yli. Ja vasen eri. 7. Vasen eri miinus 5. Oikee K yli. Ja vasen eri miinus 5 on tässä. Ja sitten oikee K yli suoralle. 6. Nyppy 251. Nyppy 100. Pitkä nyppy. Sido vähän. 100. Pitkä nyppy menee 301. Huomio suoran päästä oikee, heti vasen K, risteys. Toistan oikee, heti vasen K, risteys. 4. Pitkä oikee eri miinus ja huomio, vasen helppo. 4. Vasen hidas. Toistan, vasen hidas. 6. Nyppy vasen laita yli, 6 oikee eri. Ja vasen eri. 7. Pitkä oikee eri. Ja pitkä vasen täysmiinus yli. Usko. 4. Huomio. Pikkunyppy 8 vasen K. Risteys pienelle. Vasen K risteys pienelle. Ja nyt tarkasti tämä pikkutie. 5. Vasen helppo ja oikea eri plus 2. Vasen eri miinus 4. Oikee eri plus 5. Oi. Tää oli oikee eri plus 5. Oikee täys miinus 5. Oikee täys miinus yli 7. Vasen takaristeys älä isolle. Vasen takaristeys älä. Ja tää oli pahassa kunnossa kuulemma kans. Ja oikee täys 5. Vasen täys miinus 131. Oikee helppo ja pitkä vasen eri 100. Eli tässä oli pitkä vasen eri 100. Pitkä nyppy 5, oikee helppo 100. Roskikselta oikee K, paha sumppuun. Toistan, oikee K, paha sumppu 100. Vasen hidas risteys suoralle, vasen hidas risteys suoralle. 451. Tuonne päälle asti mennä. Nyt on 7. 451, joo. Nyppy 150. Nyppy 7. Koivulta. Pitkä vasen K sumppuun. Toistan. Pitkä vasen K sumppuun. Oli tässä jo. Joo. 3. Oikein eri miinus. Älä. Lopussa yli. 150. Nyppy 100. Nyppy 100. Nyppy 201, huomio suoran päästä. Koivulta, vasen K, paha älä. Toistan, koivulta, vasen K, paha älä. 6. Oikee eri plus 201. Nyppy 2, oikee eri, kivet ulkona. 6. Vasen eri plus 7. Pitkä oikee eri miinus sumppuun. Eri miinus sumppuun. Heti vasen K. Heti vasen K. 4. Vasen eri plus yli. Ja oikee helppo. 6. Oikee eri. Ja vasen eri miinus kirraa lopussa. 3. Oikee eri plus 121.
Pitkä oikee eri. 6. Ai. Oikee K sumppuun. Toistan oikee K sumppuun. Ja pitkä vasen K. Kirraa lopussa. 4. Kaasua vaan. Oikee eri miinus. Jatkaa oikee eri plus. 5. Vasen eri plus 5. Huomio, pitkä nyppy 4. Oikee hidas, risteys, älä. Toistan oikee hidas, risteys, älä. Ja isolle. 5. Oikee täys 4. Vasen K, älä. Toistan vasen K, älä. 100. Pikku nyppy 3. Vasen eri. 121. Eli vasen eri. 121. Oikee eri plus älä. 100. Oikee eri plus älä. 100. Maali. 100. Vasen helppo. Hyvä oli, hyvä oli, hyvä oli. Oli vaikeeta, oli vaikeeta. Hyvin tuli, hyvä alku päivälle ja rallille. Vai miltä itestä tuntui? Me kerro kohta.